Heippa jälleen ja tervetuloa katsomaan medialähetystyön uutisia. Ilmastonmuutoksesta on keskusteltu vilkkaana viime aikoina. Tämän lähetysajan voi katsoa hyvillä mielin, sillä vaikka saammekin terveisiä useasta maasta, ei tarvitse matkustaa mihinkään. Riittää, että istut mukavasti. Aivan. Ensiksi käymme Slovakian pääkaupungissa Bratislavassa, jossa hiljattain vietettiin Toivoa naisille -työn konferenssia. Konferenssiin osallistui noin 60 kansallista koordinaattoria Euroopasta, Lähi-idästä, Keski-Aasiasta ja Pohjois-Afrikasta. Ohjelmassa oli Toivoa naisille -työn johtajan Peggy Banksin raamattuopetuksia, oli workshoppeja, tietoiskuja, verkostoitumista, voimaantumista, rukousta ja tottahan toki naisellista ihanuutta. Listen, TWR and Women of Hope is about bringing a message to the world. And the message is, as he says to them, take off the grave clothes and let him go. There is hope in Jesus. So it is not a radio program. It is distributed with these MP3 players. We do hope that more and more teens give their time and energy, their heart for missionary work. So I look at the programs of different parishes, what kind of programs they have. Is there some giving events or missionary events? And then I call and ask, can I come and tell you about Women of Hope? And usually they say, the workers say, what is that? We don't know anything about that. Even this has been already 20 years in Finland, so information is needed. Seuraavaksi menemme Aasiaan. Vuoden vaihteessa mediakehitysjohtaja Ilkka Kastepohja on lähdössä Singaporeen töihin vaimonsa Päivin kanssa. Ilkka on käynyt paikan päällä jo muutamaan otteeseen ja tässä hän avaa hieman sitä, miksi he ovat sinne lähdössä. No hei, tässä on Kastepohjan Ilkka Singaporesta. Viikko on oltu jo valmistelemassa tulevaa muuttoa Singaporeen. Syy tänne muuttamiseen on yksinkertaisesti se, että meillä sanansaattajassa jo 10 vuoden aikana on keskusteltu siitä, millä tavalla voimme auttaa meidän yhteistyökumppaneita työtä kehittämään. Sanansaattajien tehtävien lisäksi omaan työhöni kuuluu myöskin olla Transradion tämmöisenä digitaalisen median neuvonantajana, auttaa siitä, että tehdään oikeita valintoja ja rakennetaan viisaasti digitaalista mediaa niin täällä Singaporen päässä kuin sitten eri puolella Aasiaa. Tässä tulevan esimieheni Aaron Tanin tervehdys teille. As you may already know, Ilkka and Ivy are currently raising support to join our team in Singapore. And Ilkka will be joining us as the digital media and marketing strategist. And his role will be mainly to help us to enhance our digital marketing strategy and using digital platforms to reach out to audiences both in Singapore and across Asia. Jos otetaan vielä pieni ymmärrys siitä, millä tavalla taas vaikka Indonesiassa nähdään kristillisen työn tarpeet ja siitä, että me Päivin kanssa voisimme tänne tulla. I know that they have this specific skill of building bridges that will help us to build our partnership, build our relationship with churches here in Southeast Asia and also with other organizations here. Nyt kun on puhuttu siitä, mitä Ilkka tekisi, niin ei unohdeta siitä myöskin, että Päivi, vaimoni, on tulossa tänne sanansaattajan kenttätiedottajaksi, koska se työ taas, mitä itse teen, on enemmän sitä kehitystyötä ja Päivin tehtävänä on tuottaa Suomeen niitä uutisia, rukousaiheita, materiaalia siitä, että me tiedämme sitten ajankohtaisesti, mitä täällä on tapahtumassa. Ilkka ja Päivi Kastepohjan lähtemisestä ja työn kuvasta kuullaan ensi vuoden alussa lisää.
Seuraavaksi mennään Lähi-Itään ja Pohjois-Afrikkaan, josta voi kertoa myös hyviä uutisia. Ykkösjutuksi nostamme satelliittitelevisio Sat7, joka on jo yli 20 vuoden ajan lähettänyt toivon ja anteeksiantamuksen sanomaa noille haavoittuville alueille. Tässä viestiä Sat7 työstä ja ote työn esittelyvideosta. Lähi-idässä ja Pohjois-Afrikassa on rikas kulttuuri, hienoja ihmisiä ja luonnon kauneutta. Siellä on myös levottomuuksia, sotaa, kamppailua ja sortoa. Ihmiset etsivät epätoivoisesti toivoa ja muutosta. Kristinusko syntyi täällä. 3% alueen väestöstä on kristittyjä, mutta kirkko kohtaa usein vainoa ja on uhattuna. Kun miljoonat ihmiset etsivät elämäntarkoitusta ja totuutta, se tarjoaa valtavan mahdollisuuden kertoa heille kristinuskon sanomaa. Mutta uskonnon vapauden puuttuminen, sensuuri ja laaja lukutaidottomuus ovat viime aikoihin asti tehneet siitä lähes mahdotonta. 90-luvun alussa ymmärsimme sensuroimattoman satelliittitelevision valtavat mahdollisuudet ihmisten tavoittamiseen laajamittaisesti, myös köyhimpien, syrjäisimpien ja lukutaidottomien. Syntyi Sat7. Lähi-idässä kaikki katsovat satelliittia. Why? Because the TVs in these countries are censored. Miksi? Koska tavalliset TV-ohjelmat ovat sensuroituja. And in Iran, even satellites are not legal. It's not legal to have satellite at your home. Ja Iranissa ei ole laillista edes pitää kotonaan satelliittilautasta. But since I was 5-6, I remember that we always had satellite at home. Mutta muistan, kun olin 5-6-vuotias, meillä oli aina satelliittilautaset kotona. You cannot find a house without satellite. Iranissa et voi löytää kotia, jossa ei ole satelliittilautasta. Even if they come and take them, they're just going to buy the next day and put it back. Ja jos joku hakee satelliittilautasen pois, niin perhe hankkii taas uuden. About a man in Iran who said a month ago, you sent a Bible through social media to me and I forwarded to 5 of my other friends. 2 weeks ago, they gave their hearts to Christ. Please send me more verses so we may grow in our faith. Seuraavaksi esittelemme kuukauden sansalaisen, jonka elämään lähetystyö on kuulunut jo nuoresta asti. Tässä hän on kotimaisen työn sidosryhmäpäällikkö Maria Soikkeli. Hyvä Maria! Medialähetystyön aluetapahtumassa Joensuussa, niin täällä on monipuolinen ohjelma. Meillä on Satyana Samuel TVR Intiasta puhumassa ja sitten on Jukka Helle tuolta Kuopion hiippakunnan lähetys- ja kansainvälisen työn sihteeri puhumassa. Ja sitten vielä tämmöistä vuorovaikutusta näiden eri seurakuntien kanssa, että seurakunnat myös kertoo, että mitä he tekevät medialähetystyön hyväksi omissa seurakunnissaan ja vähän sitten semmoisia vinkkejä annetaan, että miten voisi elävöittää tätä Intian työtä seurakunnissa ja eri piireissä. Mun työ on paljon tämmöistä suunnittelutyötä, näkymätöntä työtä, eli aluetapahtumaa suunniteltiin vuoden verran, mutta että se työ tehtiin sitten sillä lailla paljon puhelimella ja Skypellä. Tämän lisäksi niin kun mun työhön kuuluu varainhankintaa ja myöskin tiimien kanssa kehitetään näitä erilaisia palveluita seurakunnille. Täälläkin tapahtumassa kuultiin Intian toiveista, Intian näkymistä, tarpeista. Sitten meidän toimintasuunnitelman aikaan niin valitsemme ja mietimme yhdessä sitten, että mitä kohteita sieltä valitaan ja sitten yhdessä myöskin mietitään se, että keräyskohteet ja nämä tarpeet ja keräyskohteet sitten kohtaavat ja sitten meidän keräystiimi, varainhankintatiimi toimii niin, että se keräykset mahdollistuvat. Riippuu siitä tietenkin, miten tämä keräys menee loppuvuonna, niin meillä on mahdollisuus sitten aloittaa uutta työtä siellä Intiassa.
Eli olen itse siellä semmoisena junailijana, junailen näitä asioita, että ne palapelin palat loksattelevat kohdalleen. Ja olen kiitollinen, että saan olla tämmöisessä medialähetystyössä ja hyvin monenlaisia tehtäviä. Ihan siitä tavaroiden roudaamisesta ihan tähän puhumiseen ja tapahtumien järjestämiseen asti, niin saan tehdä. Yhteys muodostettu Intiaan teemavuottamme on vielä jäljellä ja nyt on vuorossa raportteja Sansan tukeman Toivoa naisille -radiotyön alueelta Odissasta. We are producing Moments of Hope program in Oriya language. It gives much impact in Odisha. Actually, mostly Oriya women are, they are basically very poor, they are not very social. They live in their house, they work for their family, they work in the field. For them, this program is very useful. Because Women of Hope program, it gives two kind of message. It's for health and for spiritual. So it impacts them. This sister, she is Usar Minarani Malik. And she is from a place, it's called Kendrapada district. And in Kendrapada district, no churches. It's a full, completely Hindu district. Whole district, there is no church. But she has listened our program, our Words of Hope program. And she was very good writer. She thinks well. She was poetry writer. And when she listened our program and the song, it has attracted her. And she was attracted to the program, and she continuously listened this program, and slowly she had faith in Jesus. And now she is a witness to her neighbors. He was not believing, but slowly she said about the gospel, and now he's also believing in Jesus Christ. Tämän lähetysajan loppuun otetaan oikein kunnon kohotus. Nimittäin arkkipiispa Tapio Luoma on tutustunut älypuhelimiin ladattavaan DominLife-sovellukseen. Minä kuulin oikein, että otetaan kunnon kohotus, siis niin kuin jotain jumppaa tai sellaista. Niin, hyvä idea sekin. Kyllähän hyvää kuntoa tarvitaan, että jaksaa tehdä työtä. Kirkon elämässä on tärkeää seurata aikaansa. Me elämme digitalisoinnin aikaa, ja yhtä lailla tärkeää on seurata sitä kirkon perinnettä, jossa me pidämme huolta omasta hengellisestä elämästämme. Itse asiassa kirkko on aina ennakkoluulottomasti käyttänyt hyväkseen kulloisenkin ajan uusimpia teknisiä sovelluksia. Niin myös tänä aikana digitaalisuus esittää meille haasteen, jota voimme hyödyntää pitäessämme esillä kirkon ainutlaatuista sanomaa. Siihen tarjoutunut hyvä tilaisuus tutustua, kun DominLife-järjestelmä ja systeemi on tarjolla tutustuttavaksemme. Toivon, että siitä löytyy hyviä ajatuksia siihen, miten kirkon työtä tehdään ja millä tavalla voimme hoitaa hengellistä elämäämme nykyisenä digitaalisena aikana. Annakin täällä kuntosalilla. No kato, terve! No niin. Ystävät, se olisi tässä nyt sitten lähetysaika ja pitäkää itsekin kunnostanne huolta ja nähdään marraskuussa. Ja olkaahan siunattuja!